Me ollaan Projektrautista, Tero ja Niilo. Ollaan taas kerran lähdetty taimin jahtiin. Me ollaan kalastelemassa tällä Konnevedenkoskien vieraana Taikinaisella Karinkoskella. Reitti on jälleen kerran mitä upein. Vesi on kirkasta ja mahdollisuudet hienoihin taimeniin on. Ja on kyllä niinku semmonen mesta, että ei tästä enää kyllä homma paljon parane. Me ollaan täällä 2 vuorokauden setti kalastelemassa ja kelit näyttäisi oikein hyvälle. Meillä on tänään tämmöistä pikkusen enemmän puolipilvistä ja ehkä vähän saattaa vettäkin ripsauttaa, mutta huomenna sitten pitäisi olla hyvinkin aurinkoinen päivä. Varmaan niin strategia, jos miettii meidän kalastukseen, niin varmaan päivällä tuossa perhoukot varmaan vähän nymfailee, voisin kuvitella. Ja sitten varmaan yössä palaa tuohon enemmän menee streamerin hommaa ja taimenen kalastukseen. Se voi laittaa harjusta enemmän tuossa päivällä lirkkaa. Tällä kertaa meidän reissuun lähti mukaan myös Eetu. Eetu on innokas perhokalastaja ja hän tekee myös omia YouTube-videoitaan. Ja niitä voit käydä katsomassa YouTube-kanavalta nimeltä Eerasi. $48. Se oli 215 haavin kanssa ja haava oli 036. 1,79 kiloa. Aivan mieletön porsas kyllä. Joo, niin se reissu käyntiin. Yes. Noniin. Tää voisi olla kuulkaas vaikka... Tää voisi olla taimenkin. Mikä tää on? Jaa, se on hauki. Liise ja poliisi. Me lähdetään nyt tuohon toiselle puolelle Taikinaista. Kokeillaan siitä heitellä toi ranta lävite ja oletettavasti sen jälkeen pidetään pikku ruokapaussi. Alkaa pikkuhiljaa näyttää silleen, että ilta lähestyy ja sieltä tuli joku vesiperhonen silmä. Sitten lähdetään Karinkoskelle tuossa illanhämyssä heittämään ja koitetaan sieltä sitten napata streamereillä taimen. Tän puolella toi virranlaita voi olla ihan pätevä spotti. Taas. Mitäköhän tuokin olisi? Reilu puoli kiloa varmaan. Komeita ahventa täältä kyllä tulee.
Mutta on näitäkin kiva saada. Harjushan se on kuitenkin. Noin. Se voi olla joku likelle 40. Minun ensimmäinen kala täältä. On kyllä nätti. Kyllä se tekee hyvää. Eka kala Rautalammin reitiltä. Tää tuntuu ihan hyvälle tää kala kyllä, että ei oo ainakaan vielä noussut pintaan kertaakaan. Virran mukana tonne rauhallisemmille vesille, että sen saa ehkä helpommin haaviin sieltä. Yes. Kato, se on ihan nätti. Semmonen 42 senttinen harjus. Oikein kaunis yksilö. Päästetään vaan takaisin jatkamaan elämäänsä. Lähdin vähän nymfailemaan kiven takuisia tuohon ylävirtaan päin. Ja ei sinne tarvinnut pitkään heittää. Että napsahti tommonen mukava harjus sieltä. Siiman päähän kiinni. Ja tarjosi tosiaan kyllä hyvät taistelut kokoisekseen erityisesti. Ja 42 senttiä oli mittaa kalalla ja otti tommoseen ihan oliviin larvaan kuulapäällä, kultaisella kuulalla. Päätyperhona oli se ja sitten ylempänä pidin semmoista painottamatonta pupaa. Tässä on nyt sen verran kuoriutunut kovasti tuota vesiperhosta, että mä ajattelin, että se voisi pupa olla ihan hyvä sitten siinä ylempänä. Ja varmaan nyt tällä iltaa kohden saattaa parantuakin vielä sen teho sitten. Että toivotaan, että siihenkin sitten joku tuosta ottaisi teoria osoittautuisi oikeaksi. Se tulee. Yes. Jop, isompi. Tässä saat paukkua harjusenkka. Se menee koneen lökkä. Täällä on nyt virallisesti meikäläisen uusi harjusenkka. 49 senttimetriä. No niin, hei, onneksi olkoon nyt vielä uudesta harjusenkasta. Kyllähän sä pitkään sitä jahtasit. No joo, on siinä taas mennyt vuosia, kun viimeksi on harjusenkka parantunut. Mitä se oli? Se oli milloin sä olit saanut sen edellisen? No kun mä mietin, että oliko se silloin, kun mä olin joskus yläasteella, niin varmaan niitä aikoja sain 45 senttisen harjuksen. Se on hyvinkin mahdollista. Mä nimittäin muistan, koko sinä aikana, kun me ollaan niin Koskilla yhdessä kalasteltu, niin olisi tullut mitään sulle harjenkkaan päivityksiä. Kyllä. Että kyllä se on, ja ainakin viime reissun karkutettu harrin jälkeen, niin kyllä, kyllä se on ansaittu kala nyt. Oli iso harjus kiinni viime reissulla ja sitä ei päässyt mittaan, mutta tän pääsi mittaan. Tää oli komea 49 senttiä ja uusi personal best. Kyllä. Ei kyllä meikäläisen kalakateudut on loppunut joskus ala-asteella. Mä muistan, että pikkupanikkana vielä jakso olla kateellinen, jos kaveri sai kaloja.
Kyllä ne on siinä kasvun myötä sitten muuttunut onnistumiseksi yhteisiksi onnistumiseksi aina. Oikein. Kyllä, mä oon ihan samaa mieltä. Mun mielestä se on semmonen asenne, mikä tässä hommassa pitäisi kaikilla olla. Porukassa tehdään ja yhdessä onnistutaan. Alkuilta me heitettiin taikinaista, saatiin siitä pari hienoa ahventa ja muutama harjus. Äsken tultiin soutuveneellä tänne Karinkoskelle sitten koittamaan illaksi, tai no yöksi oikeastaan, kello on jo niin paljon, että olisiko täällä minkä verran actionia. Tää Taikinainen ja Karinkoski on kyllä tämmöisiä niinku levehköjä ja vähän niinku rauhallisempaa virtaa, että tuolla voi jopa niinku soutuveneellä soudella ja heittää sieltä veneestä, mitä me varmasti sitten huomenna enempi tehdäänkin. Kyllä. Ja on kyllä niinku hienoa kaikin puolin ja ei oo muita ihmisiä taidettu vielä nähdä ja semmoinen erämäinen tunnelma. Nyt vaihoinkin jätin nymfisetin kokonaan pois, kun ajattelin, että kavampihan se on heittää pinturia ja streameriä tälleen yöaikaan, jos Kyllä. niihin sitten losauttelis pinnasta taimenet. Kyllä. Eiköhän me lähdetä sitten namustelemaan tätä pintataimenia. Jep. Tää on se mun luottopeli. Kaikilla on vähän omat versiot tästä mustasta. Mennä alas vai niskalle, mitä sanoo? Ehkä alaspäin. Vai? Joo. Tässä on aika puskasta, että varmaan parikymmentä metriä menen alas. En tiedä lajia vielä. Tuntuisi taimenelta. Tää taimen. Viisikymppinen. Niin tummaa, että Joo. tässä on rauhassa mulla. Joo, tässä menee oksa, niin te kun nostat se haavin lähellä pintaan, niin Mä haluan liikaa sitä painosta. Mä haluan sitä pakottaa kato hyppäämään tässä. joo. Lähtee vielä. Joo, aika lähellä kävi. Niin jo. Niin mihin otti? Musta liitsy. Joo, se on aika komea. Eka heitto kun mä vaihoin. Kun mä näin tän kun tää hyppäsi tossa, niin Joo. tää on 50 kalaa karkeasti. Menee vielä. Yes. Nähnyt edes, että se meni haaviin, näin pyrstänyt. Mä aikoin kun jarru laulaa vielä kun se on haavissa. Yes! Tää tuli nyt 50 on senttiä todella varmaan. paksis kunnossa. Laitetaan takas veteen. Ootko valmiina? Mäpä setän ton GoPro täältä pois. Hyvä, että mä mietin tossa kun tässä heittelin itestä, että lähdit tonne alaspäin, että otanko GoPron pois. Ai että! Joo, mä heittelin tossa tosiaan nirhaa ja sit mä sanoin aikaisemmin, ennen kuin ruvettiin heittelemään, tossa hyppäs taimen ilmaan ja vaihan ton mustan liitsinkin, niin heitin siitä yläpuolelle, sitten heti kun se ui siihen, missä kävi pinnassa, Niin se oli se, joka lävähti oli käynyt sillä näin. Joo.
Mitäkin? Joo, hauki se on. Ihme, ettei katkanut siivoja. Oli semmonen tärppiä semmosesta paikasta, että kyllä minä olin ihan varma, että nyt on hyvä taima. On tässä hyvä, ainakin tuo näkee, kun tuolla menee keskellä se päävirta, niin sitä kun pääsis heittämään. Niin... Sitä on todella vaikea perholla heittää tuon ylempää, niin, kun on niin paljon vettä nyt. Että... Tää on tosi helppo kahlata kyllä tästä, että sitten joo. Mukava. Noniin. Joo. On. Iso. Iso. Niilo tuu alta pois, tää on siellä. Isompi kuin aiempi. Tää ainakin on enemmän menohaluja. Ihan rokkaa. Boom! 61 senttiä, homma sen kun paranee. Ai vitsi nää uppaita, löi nirhaan tuolta komealla voltilla oikein. Tarpin jälkeen, kun se lähti vetämään tonne alaspäin, kun mä sanoin, että isompi kuin edellinen. Se niin oli stressannut sitä koko päivää, että miten sen saa toimimaan. Ja koko keskisen reissun stressasin sitä, että vitsi kun siihen ei ole mitään ratkaisua. Että... kun mä ajattelin tämmöstä isoa nirhaa ja saanko yksihaaraisella väkäsettömällä koukulla pitää täällä kuitenkin kalastaa, niin mä oon sitä stressannut, että miten mä saan sen koukun siihen ja minkälainen koukku sen pitää olla, että siihen jää mitenkään kalaa kiinni. Ja aiemmalla reissulla mulla oli siinä 10 tallia ja yksikään kala ei jäänyt kiinni, niin tähän reissuun, eikä niinku oikein tuntunut, että sitä mitään ratkaisua siihen. Ja nyt sitten vaan laitoin vaan isompaa koukkua kylmästi kiinni. Ja eilen kun reissuun lähettiin, niin teltta jäi matkasta. Ei mitään sen suurempaa, että me sitten tuossa laavalla nukuttiin ja vähän hyttyset tuli kiusana ja meinas olla vähän kylmä jaloilla ja kaikkea tämmöistä, mutta selvittiin ja nyt ollaan taas uutta päivää aloittelemassa. Meillä oli eilen varsin mukava päivä itse asiassa, että tuossa pojat sai aluksi nymfeillä vähän sen kaloja ja sieltä tuli Niilon ennätysharjus itse asiassa, tosi komea harjus. Sitten myöhemmin siirryttiin tuonne Karinkosken puolelle ja siellä oli oikein mukavaa tuommoista taimenen syöntiä sitten. Laitetaan yksi suomalainen kyyti, jossa vaan tuonne mitenkään mahtuu. Mahtuu se tuomista, otetaan vissu tuolta. Kuitenkin sen verran lämpöinen päivä, hyvää juuri. Mä tarvii aurinkolasit. Syötiin aamupuurit äkkiä naamoja. Nyt laitetaan tässä kamoja kasaan ja mennään tuohon vähän heittää haukea ahventa.
Ja viime vuonna tästä tuli tosta ihan seisovalta veden puolelta, missä ei juurikaan ollut niin näkyvää virtaa. Tuli niitä haukia kyllä. Ja voisi olla ihan potentiaalista haukipaikkaa. Ja siihen tuli siis semmoinen ruohotuppi. Se oli ihan selkeä sellainen niinku penkki, mikä ympäriltä meni tästä hommasta. Siinä alkaa hommilla. Tää on tätä mun uudempaa Riki-sarjaa. Kyllä se nyt on nöyryttävää ja todettava, että ei me nyt saatu ahveita eikä haukaa tästä. Että me lähdetään varmaan ruoanlaittoon ja palataan sitten lohikalojen kalastukseen. Harjus taitaa olla. Pitääkö varmaan mä käännän sen tuonne ja käännetään itekin tässä. Oi. Veikkaan, että semmonen 40 saattaisi olla. Helpompi kahlata tänään kun aurinko paistaa niin, ja kirkas vesi niin näkee jalkansa. Oi. On se ihan pitkä. Lähdetään pelastusoperaatiolle. Tuolla Eetu jumissa tuolla koskessa, niin käydään hakemassa poikaturvaa. Se lähti uimaan. Ei vittu, nyt oli kyllä mun oma sukka. Ai että.
minä siinä yhden harjuksen sain aiemmin. Ja se oli siitä aika pitkältä läheltä sitä lujinta keskivirtaa ja menin siihen sitten takas koittaa, että olisiko siinä lisääkin harjuksia ja ei heti siinä napannut. Ja mä halusin vaan perinteisesti pidemmälle ja pidemmälle sitä heittoa ja kahlailin siinä sinne eteenpäin. Sinänsä ei syvempää vettä tullut vastaan, mutta sitten kun mä otin pari askelta alavirtaan, niin siinä sitten alkoikin semmonen montun reuna, joka oli semmonen sorainen reuna. Ja siinä kun se virranpaine oli kova, niin lähti jalat luisumaan ja kohta mä olin siellä niin syvällä, että alkoi kahluuhousuihin ottamaan vettä sisään ja tajusin, että tästä ei ole kyllä, että siitä ei pääse mihinkään. Mä huusin siinä sitten jätkille, että nyt tarttisi jeesiä. Ne vois veneellä tulla ottaa mut siitä pois, että mä pysyin siinä paikallani. Mut enhän mä sitten pysynyt paikallanikaan. Siinä ei kauaa mennyt, niin mä luiskahin sinne koskeen ihan niin syvälle, että ei kyllä jalat enää ottanut pohjaa. Ja siellä sitten tuo Niilo lähti aika äkkiä veneellä ottaa mua ylös. Erityistä varovaisuutta noudattaisin silloin, kun ollaan niin kuin itselle tuntemattomalla koskella. Että sekin montun reuna siitä, ei mulla ollut siitä silleen tietoa, että se tuli tosi äkkiä siinä. Se oli vain muutama askel ja mä olinkin puoli metriä syvemmällä, mitä aiemmin oli ollut. Mä aika usein ainakin kahluuhousut hörppää, mutta tommonen uintireissu oli mulle jotain aivan uutta. Ainakin se oli virkistävää. Ja nyt tietää minkälaista on uida kahluuhousut jalassa. Siinä ollaan niinku aika pystyssä, kun niihin tulee kumminkin sitä vettä. Vaikka se vyö mullakin aika kireellä oli, niin täytty ja raskas oli uija ainakin perhovapakäessä. Ja jos olisi niinku, ei siinä oma henkensä puolesta tarvinnut pelätä ollenkaan. Mutta jos semmonen tilanne olisi, niin siinä kannattaisi kyllä se perhovapaakin setti unohtaa sinne koskeen ja yrittää vaan pelastautua. Joo, lähdetään tässä. Nyt alkaa ilta pikkuhiljaa hämärtää ja lähdetään Karinkoskeen päin. Näihin aikoihin meillä eilen rupesi siellä olemaan hyvää meininkiä. Toivotaan, että samanlainen rock'n'roll meininki olisi tänäänkin siellä. Tulee sinne päin. Missä se on? Okku. Siellä on menoa haluja, ei vittu. Joo, ihan rauhassa vaan. Vieläkin voit mennä alemmas. Joo. Tuolla. Oho, ei. On kyllä vaikeaa, että siinä palo-olosuudessa semmoista. Ei meinaa nähdä tuo siimakka peruketta. Joo. Mihin se mennään? Tais irrota koukusta. Ei oo sen isompi, mutta vahva taistelija tuommoinen Rautalammin luomu. Oliko se luomu? Luomu se on. Onneksi olkoon. Ei siinä. Sanotaanko, että harvoin silleen, nyt kun ollaan toista päivää reissussa, niin yksi tommonen kala silleen jännittää jopa. Niin. Silleen ajattelee, tietenkin itsellenkin haluaa se onnistumisen taimenen muodossa. Mustaan streameri. Mustaan streameri. Pitäis katsoa vahvia. Erittäin komea. Oh. Mun ensimmäinen Rautalammilta, niin kyllä kelpaa.
Kyllä mulla oli niinku taimen tuossa mielessä tietenkin vahvasti kun lähti heittämään. Eiköhän me päästetään se ja me päästään takas heittämään. Kerropas meille, missä se oma haavi on ja minkä takia meillä on iso venehaavi. No venehaavihan on Teron ja se oli haukihommia varten täällä mukana. Mä kaaduin sinne koskeen ja vaihoin nämä toiset kahluuhousut, niin mulla jäi se mun haavin toinen magneettiosa niihin mun kuivumaan jääneisiin kahluuhousuihin, niin nyt ollaan sitten muiden haavimiesten varassa. Nyt on aktiivista taimenta selvästi tässä Karinkoskella. Siinä oli Niilolla pari tärppiä ja minä olen nähnyt useamman loikan, Tero on nähnyt ja heitin tuota pitkää heittoa tuonne keskiverran tuntumaan ja sieltä sitten tuommoinen luomutaimen nappas. Toista päivää ollaan reissussa. Viimeinen ilta tai yö menossa ja huomenna sitten kukin lähtee kotia kohti. Ja tupetaan sitten se pari nättiä luomutaimenta ja nyt lähdetään sitten tuohon toiselle puolelle Karinkoskeen kahtomaan, jos siellä olisi samanlaista meininkiä mitä eilen oli. Sieltä on oikeastaan vähän niin kuin jopa odotukset isommalla kuin mitä tältä puolta, missä nyt oltiin. Niin, ainakin jos samat pelimerkit tää paikkansa mitä eilen. Jep. Oli vähän odotettua hiljaisempaa nyt tällä puolella Karinkoskea. Mulla perhoon pari kertaa taimen yritti tällätä, mutta meni ohi. En tiedä taas niinku, että iskekö tarkoituksella hutiks vai vahingossa. Tiedäpä näistä. Ja tuolla keskivirrassa kuitenkin se joku taimen möyrähti pinnassa ja hypyn kanssa. Niin oli joo. Mulla oli sitten vähän epäonnekkaasti tässä lopussa muja otti hauku sitten nirha ja sehän lähti tärpistä suoraan nirha parempiin suihin niin sanotusti. Pitää ruveta uutta tekemään sitten. Näin pitää. Mutta joo, tässä rupeaa nyt ite kullakin vähän kylmä melkein jo tulemaan. Aika viileä ilta tai yö tästä tuli. Lähdetään vähän lämmittelemään notskille. Soudettuamme takaisin leiriin, lämmiteltiin nuotion ääressä ja syötiin vähän iltapalaa, tai oikeastaan se oli jo vähän aamupalaa, kun koko yö tässä oltiin jo heitelty. Sen jälkeen mentiin nukkumaan ja aamulla suunnattiin kohti koteja. Jälleen kerran Konneveden kosket tarjosi aivan upean elämyksen koskimaisemissa. Näistä 2 päivästä syntyy jälleen muisto, mihin tullaan varmasti palaamaan tulevilla nuotioilla. Jos tykkäsit videosta, niin muista toki painaa tykkää ja tilaa napeista. Se ei maksa mitään, mutta se tukee tätä meidän toimintaa, niin saadaan jatkossakin videoita aikaiseksi. Project Trout kiittää ja kuittaa. Seuraavaan kertaan.